Thank you.
Sillä sinä meidän Jumalamme olet pyhä, ja me kunniaiskamme sinulle, Isä, Poika ja Pyhä Henki, nyt ja aina ja iän kaikkisesta iän kaikki. Jeesus itse seisoi heidän keskellään ja sanoi, mikä
mikä minusta on kirjoitettu Mooseksen laissa ja profeetoissa ja psalmeissa. Silloin hän avasi heidän ymmärryksensä käsittämään kirjoituksen. Ja hän sanoi heille, niin on kirjoitettu, että Kristus oli kärsivä ja kolmantena päivänä nouseva kuolleista. Ja että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessään kaikille kansoille alkaen Jerusalemista. Te olette tämän todistajan. Ja katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut. Mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima korkeudestaan. Sitten hän vei heidät pois.
Lisää me korkeasti pyydettyä Helsingin metropolitaatti Ihkonia. Muistakoon Herra Jumala valtakunnassansa alati nyt ja aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Teitä oikeauskoisia kristittyjä ja kaikkia kristittyjä muistakoon Herra Jumala valtakunnassaan alati nyt aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Yeah.
Мощь
kunnioitettuna, ja sinun totuutesi sanaa oikein opettavana. Пойте же, пойте же, пойте.
kartanoihin, minun sydämeni ja ruumiini pyrkii riemuiden elävää Jumalaa kohti. Jumalan pelossa, uskossa ja rakkaudessa, lähestykää. Uskon, Herra, ja tunnustan, että sinä olet totisesti Kristus, elävän Jumalan poika, tullut maailmaan syntisiä pelastamaan, joista minä olen ensimmäinen. Vielä uskon, että tämä on sinun puhtain ruumiisi, ja tämä on sinun kallis veresi. Sen tähden rukoilen sinua, armahda minua, anna anteeksi syntini, jotka olen tahtoin sekä tahtomattani tehnyt, sanoin ja teoin, tietoisesti ja tietämättäni. Ja tee minut kelvolliseksi nuhteettomasti osallistumaan sinun muuttaimmista salaisuuksistasi syntien ja anteeksi saamiseksi ja iankaikkiseksi elämäksi. Sinun salaiseen ehtoolliseesi osalliseksi tee minut nyt Jumalan poika, sillä minä en ilmoita salaisuutta vihollisillesi, enkä suutele sinua kuten Juudas, vaan niin kuin ryöväni tunnustan sinut, muista minua Herra sinun valtakunnan. Älkää salaisuuksiesi osallisuus kulkoon minulle syytteeksi. Älkää tuon. Hyvyydessään ja helkisi Isänne, Pojanne, Pyhän Hengen nimeen. Nyt voit kyllä istua. Dragi bratia ja sestri. Rakkaat veljet ja sisaret. Во-первых, мне хочется всех вас поздравить с сегодняшним праздником и причастником с принятием святых таинств. Ensinnäkin haluan onnitella teitä tämänpäiväisen juhlan johdosta ja sen johdosta, että olette osallistuneet pyhistä pyhästä sakramentista, pyhästä ehtoollisesta. Для нас сегодня было очень радостно видеть в этом храме такую активную христианскую жизнь. Meille oli erittäin солнце правды. Ja nyt, ja kun me näemme nuoria ihmisiä kirkossa, niin kuin nyt täällä teitä, niin silloin me tiedämme, että kirkon elämä kyllä jatkuu. Ja että kirkon sanomaa, totuuden ja vanhurskauden oikeudenmukaisuuden sanomaa tullaan viemään. Хотелось бы верить всем нам, дорогие братья и сестры, что вы есть свет миру и соль земли для проповеди Христа и Евангелия. Ja tiedättekö, ystävät, te olette maailman valo, maailman suola, joka antaa tälle maailmalle maun. Ja teidän tehtävänne on viedä sitä eteenpäin. Но это очень трудная и сложная роль. Но se on tietysti vaikea ja melkein mahdoton tehtävä. И только лишь молитва, соприкосновение с таинством, вера в Бога нам поможет с вами это выполнить. Ja ainoastaan silloin, jos me opimme rukoilemaan ja osallistumme pyhistä sakramenteista, niin kuin tänään, ja uskomme Jumalaan, niin Jumala meitä auttaa tässä tehtävässämme. Вы сегодня слышали и видели частичку далекой жизни из России. Tänään kuulitte ja näitte pienen palasen kirkon elämää kaukaiselta Venäjältä. В нашей стране, в нашей церкви сегодня также есть новая попытка, новая возможность возрождения христианства. Ja nykyään meidänkin kirkossamme näinä päivinä on uusia mahdollisuuksia avautunut kristillisen elämän vahvistumiseksi. И мы также понимаем
нашу новую роль в жизни нашего народа и нашей страны. Ja mekin ymmärrämme uuden tehtävämme oman kansamme keskellä. Meilläkin on uudenlainen tehtävä omassa maassamme. Нам сегодня очень приятно иметь молитвенное и человеческое общение с вами, дорогие братья и сестры. Ja tänään meillä on ilo tavata teitä yhteisessä rukouksessa ja muutenkin jutella kanssanne. И мы хотели бы всем вам пожелать многих лет жизни, изобильных благословений Бога, вознесшегося сегодня с земли на небо, чтобы всем нам помогал в нашей жизни. Ja me toivotamme teille христианской доброй жизни, христиллиста elämää и многой-многой помощи Божией в ваших трудах. Ja Jumalan apua kaikissa teidän töissänne. Божие во всем благословении. Jumala teitä kaikkia siunatkoon. С праздником вас. Hyvää juhlaa, с праздником. Sitten ilmoitus niille 8-luokkalaisille tai vastaaville, jotka on ilmoittautuneet kristinopin leirille, niin jääkää kirkon ovelle hetkeksi.